Noniin, nytten mä teen sen jekun, minkä mä lupasin IG:ssä. Tietokoneella. Niin mä vedän sen naamaan tällaiset joku Family Fresh saippua, jotain tällaista. Noniin. Oli. Ei sitä mun päälle olisi tarkoitus mennä. Noniin, sinne meni. Ja nyt sitä on munkin päällä. Noniin. Se oli Ekku tältä päivää. Ensi kerralla uusi.